Iltaa kaikille, ja kello rientää kuin mikäkin konsanaan, että kello on kohta 3. Ja mä tein nyt tämmöisen ratkaisun sitten tähän systeemiin, tehtiin tällainen pieni ratkaisu. Tähän kolmijalkaan tehtiin tämmöinen pieni ratkaisu, että tämä ei sitten pääsisi niijaamaan niin, että lähtee tuolla, että kuva on tuolla taivaissa, että kuva olisi täällä taivaissa sitten, että kuva olisi täällä taivaissa näin. Kuvataan taivasta kohti, kuvataan kattoon kohti, ettei se pääse niijaamaan, niin tein pienen ratkaisun tähän systeemiin. Laitetaan ensiksi tää yksi ruuvi tähän paikalleen ja katsellaan sitten, kun tää yksi ruuvi saadaan paikalleen tästä ruuvattua, niin kun tää ruuvantuu niin näpeästi, kun tässä on toi käsisysteemi. Tää ruuvaa niin näpeästi tähän, näin kuin tää ruuvaa. Ilman kautta tää menee näpeästi. No, se meni siihen näpeästi siihen. Sitten tää toinen ruuvi. Että tää ei pääse niijaamaan ylöspäin. Tää niijaa tästä näin. Niin mä tein tällaisen ratkaisun siihen. Kun nyt te näette, niin tämmösen ratkaisun mä tein siihen. Mä hommasin semmosen kumimuovin tuohon kiinni ja ostin tällaista sähköteippiä, laitoin punaista sähköteippiä tähän kiinni, että jos tällä nyt saisi tämän systeemin toimimaan tänne, että tätä ei pääse niijaamaan sitten, kun se pitäisi olla tuossa kohdassa, niin se on suorassa. Tossa kohdassa sen pitäisi olla, mutta se ei ole ihan kohdallaan nyt. Sen pitäisi olla pikkusen alempana, niin se olisi kohdallaan. Tossa kohdassa sen pitäisi nyt olla, niin se on aika lailla tasan noin. Nyt sitä pystyisi ehkä paremmin pyörittämään, kun se on tuollainen punainen kumijuttu tuossa ja sähköteippiä laittanut tuon kumin ympärille. Niin. Että jos se nyt sitten olisi parempi. Tuommoisen ratkaisun mä keksin siihen, että mä laitan tämmöisen. Kukas pelaa? Eli missä se nyt on sitten? Tässä. Tämmösen kumisysteemin mä laitoin siihen päähän. Tämmösen mä tumppasin siihen ja tän ympärille sähköteippiä tän ympärille. Että jos se sillä toimisi vähän paremmin. Semmonen ratkaisu tällä kertaa. Joo, ja sitten mä kävin viemässä pelit vaihtoon. Mä vaihdoin pelit pistin vaihtoon ja sitten hommasin. Down, Red Dead Redemption, Wii-versio. Pelit vaihtoon ja hommasin tällaisen. Tämmösen Rockstar Game, PS, tämmösen. Tuli hommattua sitten. Nintendo Wish. Että pääsee sitten jossakin vaiheessa lätkyttämään tätäkin sitten. Joo, semmonen. No niin, nyt päästiin niistä peleistä eroon, kun niitä ei sitten enää tule pelattua. Mutta mä säästin onneksi sen GTA, sen, mä säästin onneksi sen, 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 tämän, minä säästin tämän onneksi, tämän säästin. Kun meikäläisellä on vielä täällä tämmönenkin paketti. GTA:ta. Collection. Kun täällä on sitten nää. GTA 3, Vice City, San Andreas. Täällä on nää kaikki kolme GTA:ta, niin mä säästin ton yhdenkin GTA:n, kun mulla on nääkin täällä, tää edittiversio tästä näistä GTA:sta, niin säästin sitten tämänkin version sitten. Niin en pistänyt, vaikka sanoinkin sillä aamuvideolla, että mä pistän sen pois sen, että pistän sen pelin pois, että pistetään se GTA:kin pois, mutta minä säästin. Joo, nyt pääsee sitten syömään vähän sitten sapuskaa. Pääsee vähän maistamaan eilistä sapuskaa. Joo, eilistä sapuskaa pääsee nyt vähän maistamaan ja keittämään kahvittiin. Tällaista, kun joku haluaisi tietää, että
Montako kaloria tulee meikäläisen tortilloista? Paljon näistä tortilloista, näistä Meksikotortilloista tulee, montako kaloria? Energiaa 279 kilokaloria. Sitten toisessa per lätty, onko se per, yksi per lätty on 172 kilokaloria. Tällaisista tortilloista, kun näitä mikrossa lämmittäjä laittaa savuskaa joukkoon, niin voi laittaa naamarin tortilloja. Mä en ole pitkään aikaan, mä en muista koskaan mä olisin viimeksi kunnolla tortilloja syönyt, näitä tällaisia leviä syönyt, näitä tortillaleviä syönyt. Siitä on pitkä aika. Kyllä sitä voi olla, mitähän mä veikkaisin, yli puoli vuotta voi vähintään ainakin olla, onkohan vuosi, mutta puoli vuotta ainakin on. Yli puoli vuotta on ainakin helposti noita tortilloiden syöntiä. Sitten mä löysin kun S-stä enää ei saa, Puuilosta saa, niin poppamiesten habanero ketsuppi. Poppamiehen huikea ketsuppi, tää on ihan huikeeta. Yksi parhaita ketsuppia Heinz ketsupin jälkeen on, tää on parempi, sit tulee Heinz ketsuppi ja tämä. Tässä on paras ketsuppi mitä ikinä on. Niin huikea ketsuppi on tässä. Tää on vähän niinku kukkosoosia vetelis naamariin. Tämä on kuin kukkosoosia vetelis naamariin. Suosittelen. Minä suosittelen. Vahva suositus. Ihan vahva suositus. Yksi parhaimpia niinku tiettyjä ketsuppeja on toi habanero ketsuppi. Se käy ihan mihin vaan. Ihan mihin vaan. Sen voi vaikka puuron päällekin laittaa, jos siltä tuntuu. Niin kyllä menee puuron kanssakin. Ai morjes, kun sukat pyörii jalassa, kun sitä puuron kanssa vetelee naamariin. Voi morjes, kun lähtee sukat jalasta, kun sitä vetelee naamariin. Joo, sellaista. Nyt mä pistän tosta tortilat lämmitykseen ja eiköhän se siitä sitten, kun laitetaan tortilat lämmitykseen, niin eiköhän siitä mukavasti. Tää iltapäivä lähde käyntiin, kun lämmitetään tortilla ja laitetaan tortillan väliin sapuskaa ja vedetään ääntä kohti. Eiköhän se siitä mukavasti lähde, kun vähän lämmitetään tortillan ja kanssa tätä eilistä sapuskaa. Näin se menee. Sellaista. Kyllä se tästä. Iloksi muuttuu tääkin päivä. Ja sitten mulla on mustaakin sähköteippiä. Punaista ja mustaa sähköteippiä. Mutta joo, jos se nyt toimisi tällä kertaa, jos se nyt toimisi se kiinike, että se ei pääse niijaamaan, sitten jos laittaa kameran siihen, niin se ei pääse yhtäkkiä kameran taivaissa, kun kamera on näin. Se on ensiksi vaaterissa, mutta sitten se kamera on näin. Kun se niijaa. Niin se on joskus tehnyt sitä, vaikka mä oon kiristänyt sen, niin se kiristys lähtee näin, se katsoo taivaisiin, että mitä hittoa, kun se kuvaa taivaisiin. Niin toivottavasti se ei sitten enää tee sitä nyt sitten. Jatkossa ei tee sitä sitten, että kuvataan taivaisiin. Mut joo, ei sitä sen enempää nytten, niin katsotaan nyt sapuskat naamariin ja lähdetään tästä sitten iltaa viettelen sitten mukavasti. Ja ulkona tulee vähän luntakin, niin semmoista. Mut joo, mä vetelen tässä sapuskaa naamariin nyt sitten ja ei muuta kuin mukavaa illanjatkoa teille kaikille mukavasti, kun vedetään vähän tästä sapuskaa naamariin. Niin eiköhän se tästä huikeasti ilta mene tästä mukavasti. Tortilla naamariin ja sillä mennään. Ja kahvit kiihdetaan kohta kiihdetaan näpeät kahvit, niin tästä vaan tortilla tälläin näin ja sapuskaa tonne sisään ja tästä ääntä kohti. Näin. Ei muuta kuin kahvit kiihantuu ja iltaa viettelen näihin kuviin ja tunnelemiin. Jos sä näkee, niin